Heikki Kovalaisen siirtyvän Renault'ta kesken kauden Williamsille. Kaikki osapuolet kiistävät kuitenkin jyrkästi siirtokuvion. Tulosruudun haastatteleman sisäpiiri lähtee mukaan Kovalaisen siirtymisestä Williamsille olisi käyty keskusteluja noin kuukausi sitten. Samassa yhteydessä kolmoskuski Nelson Piquet juniorille olisi ilmoitettu tämän ajavan Silverstonen osakilpailussa, mutta Kovalaisen vahva esitys Kanadassa sai Flavio Briatoren muuttamaan mielensä ainakin toistaiseksi. Renault'ta huhua ei ainoastaan kiistetä, vaan talli painottaa sen täydellistä paikkansa pitämättömyyttä. There's a lot of rumors about Heikki going to Williams. What do you say to that? Any truth? We're not working with the rumor. We're working with reality. So he will drive for your team for the rest of the season? No, I think so the question is completely mad because there's no reason to ask me that. Renaultin lisäksi myös Williams ja Heikki Kovalainen kiistävät siirtohuhun paikkansa pitävyyden. Se on kuitenkin selvää, että Kovalaisella on nyt kovat paineet onnistua, mutta toisaalta sehän on tilanne Formula 1 aina.